Morjes, morjes. Tervetuloa seuraan 8. osaa tästä Hatred-sarjasta. Ja tämä tosiaankin on varmaankin oikeasti vasta 7. leveli. Mutta minä laskin sen niin, että se on 8. leveli, koska... No, yksinkertaisesti... No kyllä sen tajuaa itsekin sitten, jos katsoo ne videot, että miksi minä laskin tämän 8. leveliksi. Siinä on ihan syynsä. Ja minun mielestäni tämä on 8. leveli. Joidenkin mielestä ehkä ei. Okei. Katsotaan kuinka vaikea paikka tämä sitten on. Nyt jännittää aika paljon oikeastaan. Ensimmäinen tehtävä kettys. Variable project services. Get the C4. Toivottavasti siellä ei ole miljoonaa poliisia edes, tai poliisia sotilasta. This one the flag. Vittu, niillä on tommosia. Mitä helvetin lippuja? Yksi vedetty. Ehkä mä tapaan itteni. Se ei ollutkaan niin, tää ei ollutkaan niin helppoa mitä mä luulin. Sano, että saatana seiniä. No eipä tolla merkki. Mitä vaan menettänyt kaikki respawnit. Mitä helvettiä. Me ei tossa paljon respawnilla mitään tee helvetti soikoi, siellä on ukkeleet joka puolella. Jos mä kuitenkin jätän noin side missionit. Ja sieltä tuli heti. Mitä helvetin asia mulla on? Mitä helvettiä? Ainakin teiltä saa panoksia. Ei tää mennytkään autolla ihan helposti, kun noita lippuja... Niin, tuossa on ihan hemmetin vaikea ajaa, eikä noita lippuja jos näet täällä mustavalkoisessa paikassa oikein. Nyt mua jännittää vähän, että kuinka vaikeeta se on tonne päästä sitten. Ja se kuoli. Onks tonne sitten joku yksi reitti tonne paikkaan? Vai näkyyks nää liput tuossa kartalla? Ei kai. Mutta mä tosta ainakaan mene. Onks tuo sinko? What the fuck? Ei kai sentään. Eiks tonne oo yhtä muuta kuin yksi reitti? Mä nimittäin menen täältä, että pääsee muualta. Tyy varmistaa vaan ensiksi. Ei perkele. Näin, mä oon yksi reitti vaan. No sinko, oh fuck! What the fuck? Perkele sinko! Oh well. Panoksia se sulle enemmän. Oh god! Kaikki telotetaan, koska mä en jaksa katsella mun energiaani koko ajan. Ei
sinkoa tarvitaankin. Todellakin. Paitsi että riippuu ihan siitäkin tietysti, että onks tuolla sitten muuta paikkaa? Täällä nimittäin. Ei täältä varmaan pääse. Mä jännittää, tuolla on tukkeleita satana miljoona tuolla sisällä. Mä näin se jo omin silmiin, kun mä sen kerran menin. Okei, tässä on aita. Että tää ei saa rikki, eli pelintekijät eivät päästä minua nytten helpolla. Voi pojat. Joku koppi. Ei sinne, saatana! Okei, tästä ei pääse tämmöis sisään. Niitä nyt niin paljon, mutta fuck! Hei, saatana! Niin kauan on hyvä, kun ei heitä granaattia. Toi on tuolla vaaraksi toi ukko. Sanoin, että räjähtää aina. Fuck. Aina valis kuolemit, kun noitte aseet on niin saatanan tehokkaat. Miks tää oikeesti pääsi niinku hyppäämään ton yli? Eikö vittu tätä tuota vauhtiaks tarvinnut? Täällä on jos jonkinnäköistä asetta. Fuck. Mitä täältä saa? Mitä tuolla? Säätön. Telotetaan sutte. Oh fuck! On viattomiakin ihmisiä vai? Tämmössä paikassa. Tai en mä tiedä kuinka viattomia on. Oh fuck. Voitteko lopettaa? Okei, okay, toi ei auta kauheasti tossa. Se lampuu joku ratatatata, mitä vittua. Toi kuoli. Voi, lampuja. What the fuck? Ei sinnekö tänne? Fuck. Näin hyvältä näet. Tuun puut. Tänne ei ainakaan ukkeleita. Paitsi näitä siviileitä sitten. En mä tiedä, onko edelleen kauks nää siviileitä. Ei sitä, kun heitä se satana naatti. No vittu, nyt meni kaksi vahingossa. Ja mun singolakin vahingossa, vaikka ei pitänyt. Tää on nyt se panos sinne vaan. Ja sinne kuollu jos montaa, sieltä saa granaatit. Mulla taitaa olla, oh fuck. Sellaista asetta mä tarvitsinkin. Mahtaako tää telottaa singolla sillä, että ampuu sen? Ei vaan. That would be epic. Täällä on ovi.
Voin, kiitos. Mä en tiedä, auttaako se mua. Singon kanssa tuutte tänne. Please. Tästä täytyy pystyä ampumaan tosta. No, ainakin ne tulee yhdestä. Ja sit kun mut loppu vanaks. Sä oot vieläkin siellä ampuen. Koitan kuolla jo. On kai. Mitä vittua? Ei saatana mun moi singolla taas. Tehokkaat aseet saadaan. Helvetti. Ei tää niin helppo, mitä tuntuu. Tää on tää varmaan aika helppo, mutta... En minä tiedä. Mä menen väärään suuntaan, sen mä en tiedä. Fuck. Mennitekö mä suojelin nyt jo? Mä en tiedä, missä nuo liput on. Sen mä en tiedä, tuolla on auto. Missä ne liput on? Äkkiäks ne kartas kartalla jossain? Älä yks sillä on mua hyvä. Äkkiäks ne kartalla jossain? Tuma lähetti mä mitään lippuja. Kauanko saa ihmisiä? Saaks teet mistään mitään järkevää? Ei näe mä. Siinä on kaikki ihmiset on. Onks täällä yläkertakin? Kun purta ei tänne missään. Kauheanko saa ihmisiä, mut missään ei näe ketään. Kai tänne sit portaatkin on. Täällä. Tuota noin. Tuolla onkin yksi lippu. Well. Ainakin yksi lippu näin. Niitä ei taida sitten näkyä kartalla. Niitä lippuja. The fuck?
Sen pystyy ainakin heittää ulos aika jännä. Oh well. Ei täällä lippuja enempää täällä olla vai? Tästä C4:sta mennä hakemaan. Mä jäin tänne. Okei, ehkä mä lähden sinne. Mistä kun mä löytän sitä jonkun lipun? Mun täytyy saada toi auto tuolta. Mä tuun varmaan kuolemaan, koska mä otan sen auton, mut... Oh well. What the fuck? Tää tammu. God. En mä voi ajaa tolla, jos toi äijä on tuolla kyydissä. Paitsi voi lähteä mun perään. Kyllä tekee hyödyksi nämä oikein. Pääs räjähti. No, nyt ei auto enää. Ei mulla eikä heillä. Vastuut liivit jostain vielä. Äkkiä nyt. Kattomaan. Saaks täältä vielä liivejä? No niin, vittu, päästänyt mut sinne. Mitä helvettiä? Ei jumalauta. Onks täällä vielä liivejä? Eikö täällä olisi vaan se yksi laatikko? Liivejä, ei saata. Satana. Oh my god, mitä vittua? Ei, okei, ehkä menen tänne kuitenkin. Tänne. Ensiksi. Ei näitä pitäisi suojata! Oh god! Does it hurt? The fuck? Hyvältä näyttää. Sorry. You don't deserve to leave. Ja tuolla. Kun saatana maja. Sinne menee. Suljettu se reitti. Oh fuck. Sinne pääsee, koska tota... Sinne pääsee, ei se siitä oo kiinni. Ainakin jotenkin. Siinä on ovi, mutta... Meni ihan ohi! Missä mä oon? Mä oon täällä. Vittua! Eikö tää nyt tosiaankaan muuta reittiä? Siellä on tavaraa, mutta... Tää ei sinne pääse. Minä alan nyt tutkimaan sitä, miten sinne pääsee, mutta täytyy mennä hakemaan tuo pommi. Tuolta jostain. Hyvältä näytä. Mahdollisimman kaukaa pitää kiertää. The fuck? Hyvältä näytä. No ainakaan niille kahden tehokkaita siellä.
tulee jotain kaksukkeli. Eikö se single ainakaan mun saatana, se on niin varma, että kuolla. Ehkä, jos te osaatte ampua, että kai te, joku taisi kerran ampua sen single, se ei ole kai mukava. Jos on yksi lippu. Kaksi jäljellä. Tuot saa saatana tommos. Fuck. Oh. Holy shit. Tuun ovet. Tiellä aina kaikissa. Mites mä pääsen ulos täältä? Elävänä. Helvetti, no tuolla. Olisin ampua singolla, mutta ehkä ne on niin tyhmät, tulee tänne itsekin. Ei voi ampua tänne, jos en mä kuulen ampua sinne. Aika vielä. God. Siitä sait! Nyt matka jatkuu. Tuolla on vieläkin nyt pupulaa helvetisti. Oh fuck! Vartioita. Ei se ollut hyvä, eikä ei se mene tonne asti oikein. Tää on hyvä, kun teillä on noita aseita, niin teiltä saa lisää panoksia. Niitähän mä tarvitsen. Right. Kill the drill, Sergio. Kuka? Se tuolla kartalla oleva toi. Oh fuck. Onks tonne pakko mennä tonne taloon? Oh fuck. Tietääkö aina kauhean kauan edes hengissä näin pysy. Älkää tulko sieltä ulos ainakaan. Se toi yksi joka mahtaa olla. Oh fuck. Ja nurkassa oli joku, tossa on yksi lippu muuta. Kai se selkeäntti sitten, no. Teistä. Se on varmaan tuolla yläkerrassa ja sit siellä on miljoona ukkoa valmiina odottamassa mua. Kartasta päätellä. Loppuu panokset kohta. Tuo tulee jotain satana haulikoita. Yks mun oikeesti vaihtaa asetta, mä en saa meinaa panoksia. Tapoin se. Näemme. Keneen? Oh, makuuhuoneessa, joo. Oliko se Sergei? Ai saatana. Pakko. On oh, pakko. Ai ai su... Are you dead? Okei. Okay.
Sergeant. Okei, eli... Tule vaan. Tule. Tule nyt, saatana. Et kitumaa. Käytän tilaisuuden hyväkseni. Fuck! That was a mistake! Saanko siellä on lippu? Mä räjäytin tollaisen, kun mä en ollut varma, että voiko se räjäyttää tai hajottaa ampumalla jotenkin. Pelasin varmaan päälle täältä, kun noita granaatteja tuntuu saa. Häh? Practically the sword run. Mihin? Miten vitussa? Täytyy tehdä tämmönen pikku juttu. Väärä tavara. Piti heittää tämä. Tästä ei näe tonne asti. Noin. Se oli noin lyhyt. Tuot saa jotain. Yes. I need you. Panoksia, ammuksia, jotain. Näyttää AK:t oleva. Oh fuck. Ammu nyt singoja, tulkaa sisään vaan. No need to be afraid. Ei se oo ihan mennyt sinne asti. Niinku se pituu, ainakin on liekit siirty. Lol. No fuck! Tää noi odottaa tuolla. Ei helvetti, ne on tuolla sisällä tuolla. Tää simpoja vähän vieläkin. On pakko päästä turvaan. Ei täällä mitään mihinkä pääsee. Hei saatana! Mietipä vaan mihin pääsen turvaan. Lataan asetta, mutta... Täällä ei mitään suojaa kunnollista. Kuolen vieläkään. C4 on missä? Fuck! Sitten mua ammutaan. Sieltä vielä joku kuoli. God! What the... Fuck! Okei. Hyvä, otan tämän asian. Fuck! Loppuksi panokset. Bitch! Osu tuon seinään, saatana. Okei, nyt se osui johonkin ihan muualle. Voi perkele.
bitch! Oh well. Täällä ei ainakaan tapettu ketään. Ammuksia kiitos, ammuksia kiitos. Okei. Okay. Nyt pääsisinkö pikkuhiljaa se C4 luokse ja olen täällä seikkailut ihan jossain muualla, koska mä haluan, että mulla on 10 miljoonaa ukkelia mun perässäni sitten. Ah, se olikin näin helppo hakea. Okay. Ovi on tossa. Oh god. Kohta mulle tulee miljoona ukkelia taas eteen. Vähän pelottaa. Voi vähän pelottaa. Että mitä siellä vastassa on. All right. Se tuli jo selväksi, mitä siellä vastassa tulee ainakin olemaan. Mä menee rikki, hei lopettakaa! Mä menee rikki! Fuck. Panoksia. Sä kitut siellä vielä, hyvä. Mun täytyy saada healthia. God. Tää on easy tasollakin näin vaikea, niin miten tästä selviää ikinä hardilla onkaan. On kaksi ovea onneksi. Sitten voi katsella vähän tilannetta. Okei, noin tuolla suojassa. Okei, mennäkö vaihdamme sitten. Sori, et sä pääs karkuun. Mä en voi päästä sun elävänä, koska sä... What the fuck?! Mihin tää heitti se granaatin, saatana? Hyvä, kun ittekä nähnyt sitä. No niin, olen. Pidän päästä piiloon. Suojaa. Takana kiukko. Ei saatana. Oi jumala, olet teidän kanssa. Kituks täällä ketä? Kukaan. Pysähdy nyt. Hyvä, sä kituut siellä. Äkkiä. Tää telottaa. Saat ammuksia, nyt päästä pois täältä paikasta. Mahdollisesti simaan nopeasti, eli asap. Nyt. Sitten tulee miljoona ukkelia vasta. Olisi joku auto, niin ehkä pääsisi tällä kertaa nopeammin. Okei. Suorinta reittiä. Oh god! Räjäyttivät itsensä! Just joo. Tai no. Te olette vaaralliksi itsellenne, voisitteko lopettaa ja mulle. Ja tapahtu itse. Oh fuck. Lataa vittu. Ei saatana. Niitä tuli oikee urakalla sit juu. No. Nyt mä ymmärrän, mitä varten tässä oli se suicide-mahdollisuus. Jos oli tätä varten, niin... Well. Nyt mä herää semmonen kysymys, että oliko tämä tarkoitus selviä tuota viimeistä kohtaa tässä.
No, onneksi oli respawnia. No, tapa. Tämäkin on yksi tapa. Ilmeisesti ei ole viimeinen taso tuokaan. Mä, niitä varmaan luultavasti nyt tulee 9, koska mä laskin ne lyhyetkin pätkät, kentät tuota tasoiksi. Okei, eli tää video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Morjes.